Morjesta vaan ja tervetuloa ensimmäisen testissä jakson pariin. Tässä videossa mä aion lähteä kahvittelemaan jonkun tuntemattoman luo. Mä tuun kameran kanssa tänne peremmälle. Idean mä sain tähän jaksoon oikeastaan siitä, että mä haluan haastaa itseään tässä sarjassa. Niin mä mietin, että mitä mä voisin tehdä jonkun tuntemattoman kanssa. Niin mä ajattelin, että mä lähden kahville. Mä oon itse asiassa sopinut tän kahvittelun jo yhden Jaakon kanssa, kenet mä oon tavannut kerran aiemmin. Mä tapasin hänet Arman Pohjantähden alla-sarjan kuvauksissa pari vuotta sitten. Me kuvattiin sotaveteraaneista jaksoa. Niin mä tiedän, että tätä, kenen luo mä menen kahvittelemaan, niin hän on käsittääkseni nyt 100-vuotias. Mutta sen enempää, mitä mä tietysti silloin kuvauksissa kuulin hänestä jotain, hänen osuudesta sotaan, niin sen enempää mä en tiedäkään hänestä. Tässä ensimmäisen jakson aihe lyhykäisyydessään. Tervetuloa matkaan. Mä sain Jaakolta puhelimessa ovikoodi ja se näköjään pitää paikkansa. No hyvä fiilis tästä tapaamisesta. Onkohan tää 5. vai 6. kerros, missä Jaakko asuu? Nyt on Estola. Vähän kvirhe hengästyneenä mennä ovelle, mutta siinä on Estola. Hengästynyt noista portaista, kun tuli portailla, mutta soitetaan ovikello. Yes. Morjesta, Jaakko. No niin, mä tuun kameran kanssa tänne peremmälle. Joo. En halua tulla tyhjin käsin, niin siinä on laskiaispullaa ja sitten korvapuustia. Tervetuloa. Kiitos. Jaaha. Laskiaispullaa ja korvapuustia. Koska se kahvi panna alulle. No senhän vois laittaa tossa tulemaan. Sehän vois laittaa tulemaan tossa. Ihan heti. Vaikka siinä ruveta valuttaa jo. Mä otan kenkiä pois. Minä olen vähän siirtynyt teehen, mutta Okei. kyllä se kahvi maistuu. Mut teehän on kans ihan kyllä hyvä. Ei se sen parempaa, kun teet on liikkuu. Ai niin sä sanoit, että... Mitä? Niin sä sanoit, että teehän on siirtynyt. Joo, mutta se on ihan yhtä liikkuu. Kermavaahdolla ja Valemahillolla otin laskiaispullia, en tiedä sopiiko sulle, niin otin myös varmuuden vuoksi karvapuustia. On mistä valita. Ei, laskiaispulla on kermaahan se on ollut. Joo, kyllä. Mennään, antaa tonne sitten tippua ja Joo. katsotaan vähän aikaa. Se on laaja kulma. Joo, on mun laajin linssi se on lähinnä, että... Onpas joo erikoinen. Mä aion tehdä semmosen YouTube-sarjan, tää itse asiassa on osa sitä että mä aion haastaa itseäni kokeilemaan erilaisia asioita ja sit niinku, että kun mä oon utelias tyyppi, niin sitten haluan testata erilaisia juttuja. Ja esimerkiksi tää oli semmonen, mikä mulla tuli mieleen, että jonkun tuntemattoman kanssa kahvittelemaan ja sitten totta kai siinä syntyy keskustelua silloin kun on tuntemattoman kanssa, niin ihan rupatellaan niitä näitä. Selvä. Minkäs ikäinen? Sä oot 100 vai 101? Paljon sä oot? 100. 100-vuotias. Se on kyllä kunnioitettava ikä. Ja sain eilen postissa uuden ajokortin. Okei. Sä vielä ajat autoa? Joo, voimassa 5 vuotta. Okei. Se kertoo, että missä kunnossa mies on. Kyllä. Ja voi siihen jatkoon sanoa, että tänään 1,5 tuntia tuolla hallilla pelaamassa lentopalloa. Minun pelini on kyllä seisomista ja vähän epävarmaa se seisominenkin, kun on pikkusen tullut semmoista epävarmuutta kävelyyn. Ja kun se ihminen pääsee liikkeelle, että se jää tuoliin, niin sillä muuttuu elämä aika paljon. Kyllä. Niin kauan Liikkuminen kun on osassa. ihminen pääsee liikkumaan, silloin elämää.
Kyllä. Kaikki mahdollisuudet, mitä nuorillakin. Se Kyllä. kun menee, se Kyllä. kun ajaa auto, Kyllä. hyppää ratikkaa, bussi. Kyllä. Mulla on itse asiassa muutama toinenkin kamera tuossa mukana, niin mä itse asiassa mietin sitä, että ollaanko me kahvilla tuolla keittiössä vai tässä, vai lähinnä mietin, jos mä voisin laittaa ne niin kuin valmiiksi jalustalle toisin pari kameraa, niin sit saa eri kuvakulman siitä. Kyllä kai me otetaan kuppi tähän. Niin tässä vaan. Niin. Joo. Tässä vaiheessa mä pystytin pari muuta jalustaa, johon mä laitoin pari eri kameraa, että mä saan parista eri kuvakulmasta ton kahvittelun kuvattua. Miten mieltä sä oot nuorisosta? Paljon näkee semmoista, joka panee aattelemaan. Ei pidä heti moittia. Ensimmäinen tuppaa olemaan, että voi. Mutta sitten kun sitä ajattelee, niin se on niin kuin heidän omaa ajatusmaailmaa ja kullakin ajalla on omat tapansa. Ja se menee sitten, jos ihminen koittaa olla erilainen kuin ne toiset, se tulee leimatuksi. Onhan näillä terveet ajatukset ja ei kaikki ole pahantekijöitä. En minä voi sanoa, että se huonompaa on nuoriso. Onhan se fiksumpaa. Tietäähän se paljon enemmän. Se saa hirveästi sitä oppia. Eniten minua kiusaa tai jää niin kuin mieleen käytöstavat, kun ne on niin hirveästi muuttuneet. Huonompaan suuntaan. No vapaaseen. Niin vapaaseempaan, joo. Ei sitä niin. voi sanoa, että se on sitten huonompaa. Onko sulla muuten mitään nyt voidaan istua ruokapöydässä lakki päässä. Ei olisi tullut kysymykseenkään, mutta sitä jonkun verran itsekin se on niin paljon muuttunut, että jos sen reagoisi ja suuttuisi, niin tämä maan vähän näyttäisi ihan kamalalta. Se on ihan totta kyllä. Se on elettävä. Voi, kun ne osaa nauttia omalla tavallaan. Täytyy vaan ajatella, että silloin hauskaa ruokapöydässä. Ei ennen voinut ajatella, että ruokapöydässä olisi hauskaa. Vähän pakko syödä. Kyllä. Jokaista sorttia, jokaista ruokalajia on maistettava. Se oli korvissa soi vieläkin, vaikka ei olisi kuinka tykännyt. No niin, täytyy tästä. Maistetaan. Oi kun. Nythän on laskeustiistai. Niin on, joo. Onks nää tosta? Joo, siitä Joo. kanniston leipää. Sillä on kaikki vähän isoja. Hyviä on. Onko sulla jotain mottoa? Mitä? Onko sulla mottoa? Motto? Niin. En ole keksinyt. Tai joku, haluatko sanoa jonkun elämän viisauden 100-vuotiaana? Minkä olet oppinut? Mikä on hyvä muistaa? Ei ole semmoista. Mitä vinkkejä sä haluaisit sanoa nuorille? Sulla on kuitenkin elämäkokemusta sen verran paljon enemmän. Kokonaisuutena se olisi aika vaikea sanottava, kun on näin paljon nähnyt sen nuorison kehittymisen eri jaksoina. Ja joka jakson aikana, sukupolven aikana ne tavat puuttuu niin hirveän paljon. Kyllä. Ja raskas olisi ihmisen elämä, jos niitä sitten rupeisi moittimaan. Niin. Että sen on niin kuin todettava, että tämä on tämmöistä tämä kehitys, että se menee näin. Että se ottaa sukupolven aina. Ei ne ihmiset, jotka ovat tietysti muutama vuosikymmen nuorempia, ei ne pahoja ole. Ne on fiksumpia, ne on lukeneempia, mutta elämäntavat on muuttuneet vuosisadassa, mä voisin sanoa, niin paljon, että se on vaan niin kuin todettava ja toivottavaa, että se tässä yhteiskunnassa löytää paikkansa. Kyllä. En muista, että aikoinaan ihmisillä olisi ollut huoli tulevaisuudesta. Siinä yhteiskunnassa jokainen löysi
löysi paikkansa. Kyllä. Ei tarvinnut olla kamalan koulua käynyt, niin kyllä niin kuin töitä oli. Nuorisolla aina huoli, että minkä ammatin tässä sitten löytää ja löytääkö työpaikan. Tämmöisiä rasitteita syntyy, joita ei ennen vanha. Se oli niin kuin selvä, että tällä reseptillä mennään eteenpäin. Kyllä. Joo, ja semmoiset keikkaluotoiset työt, niin lyhyemmät jaksot töissä, niin lisääntyy kyllä ihan. Se on vaan fakta, että se tietysti tulee tapahtumaan. Maailma muuttuu. Ja se on niin paljon muuttunut, että murisemalla ja arvostelemalla se ei muutu miksikään eikä parane. Tuo itselleen vaan harmia, että se on asennekysymys ja paljon helpompi on, kun elää siinä mukana. Kyllä. Eikä vie illalla petille näitä harmeja ja sitten koittaa siellä puoliunisena parantaa maailmaa, että kyllä minä nyt niille näytän. Ei sillä lailla saa tähän elämään asennoitua. Millaisia sun mielestä suomalaiset on keskustelemaan tuntemattomien kanssa? Kyllähän meitä aina harvasanaiseksi on sanottu. Ja tämä yhteiskuntarakenne, ihmisten muuttuminen kaupunkiin, niin on muuttanut hirveästi. Kyllähän ennen vanhaa asuin Keravan kauppalassa. Se oli sen verran pieni, että kyllä siellä muistaakseni aina jotain sanottiin ihmisille. Onhan se muuttunut sillä lailla, että ihmiset menee omissa ajatuksissaan. Ei ne sitten, vaikka ne tuossa pihalla tulee, niin on osa, jotka menee kuin vieras. Joo. Vieraat ihmiset. Että kyllä kai se on sitä suomalaisen ujoutta. Minä olen ollut ilmeisesti ihan samanlainen, mutta nyt mä olen huomannut sitten ihan viimeisenä aikoina, että mä rupean puhumaan ihmisille. Joo. Mutta ei kukaan niin kuin mene kasaan ja nyrpistä, vaan ne niin kuin nousee ihastunut. Mies, joku puhuu minulle. Ihan tämmöinen niin kuin vastaanotto. Kyllä. Että kyllä otetaan se puhe vastaan ja sitten lähdetään itse mukaan. Että rohkeammin saisi porukka jutella tuntemattomia. Joo, ei paljon, mutta kyllä kai se on luonnekysymys. Niin, kyllähän se. Joo, niin, ei tuolla silloin kun kävi niissä maissa, kun aamulla tavattiin, niin kyllä se auringosta lähdettiin tai sateesta. Heti käytiin se oli niin, ei tarvinnut ajatella. Sää oli se, josta sitten lähdettiin. Keskustelu lähti. Joo. Se on ensimmäinen. Joo. Ei se on suomalaisille. Kyllä ratikassakin istutaan tällä vähän huljautellaan tuolta silmäkulmien alta. Kyllä. Joo, tähänkin tämä sarja, tai tämä keskustelu, mikä mulla tarkoitus oli tehdä tästä, tai keskustella jonkun tuntemattoman kanssa, tulla kahville. Kiva, että sun luo sai tulla. Joo, kun osaa vaan puhua, tai osaisi, mikä siinä. Jaakko mainitsi mulle tuon kahvittelun jälkeen, että me ei puhuttu sodasta, niin mä sanoin, että voidaanhan me siitä puhua. Niin Jaakko Väijä esitteli mulle sen tauluja, jotka oli teetetty Helsingin kaupungin 100 ja rapiat -näyttelyä varten. Kun se iso kanuna ampui, näkyi se tulen liekki meren yli, sitten laskettiin sormilla 22 sekuntia, sitten se granaatti sieltä, iso mönkäle, kauhean iso mönkäle. Tämän jälkeen mä kiittelin Jaakkoa siitä, että hän otti mut luokseensa kahville. Mutta kiitos, kaikkea hyvää. No niin, minä istuin ja nousin. Ja
Jaakko halusi antaa mulle vielä toisen korvapuustin, koska hän sanoi, että ei kuitenkaan tule 2 syötyä. Joten mä lähdin sieltä korvapuustin mukanani ja totta kai myös nämä Jaakon tarinat jäi mieleen. Kiitoksia käynnistä. Kiitoksia itsellesi. Oli mukava käydä ja mukava rupa. No niin. Mun mielestä tää oli tosi jännä ja outo kokemus, vaikka se ei kuulosta mitenkään sinänsä hurjalta, että mennään tuntemattomalle kahville. Totta kai se kuulostaa vähän erikoiselta ja se ehkä oli tarkoituskin, mitä mä hain tässä, että kokeilla jotain tämmöstä, mitä ei muuten tulisi mieleen edes kokeilla. Mutta todella positiivinen kokemus joka tapauksessa. Ja jotenkin mä näen, että mä en ehkä ollut ihan niin rento, mitä olisi voinut olla, koska mua jotenkin ehkä kiinnosti itseä tässä, että kun mulla on 100-vuotias Jaakko, ketä mä voin nyt tavallaan myös vähän haastatellakin, niin se ei ollut ehkä semmoinen normikahvikeskustelu, koska mulla oli sit taas mielessä, että mitä mä itse ehkä haluaisin tietää 100-vuotiaalta, että onko hänellä jotain, mitä voisi itse hyödyntää, jotain tietoa. Halusin kysellä Jaakon mottoa, mutta Jaakolla nyt ei semmoista ollut. Mutta erittäin mielenkiintoisia tarinoita mä sain silti kuulla. Ja tosi positiivinen kokemus. Kaiken näköistä. Kaikkea hyvää. Joo, kiitos. Tässä oli ensimmäinen testissä sarjan video. Ja mä toivonkin teiltä kommentteja, että millainen teidän mielestä tää oli. Oliko tää sopivan pituinen, pitäisikö olla nopeampia? Millaisia nämä pitäisi olla? Varmaan vähän aikaa hakee, että löytyy se sopiva jakson pituus. Ja se varmasti myös vaihtelee se jakson pituuskin aiheesta riippuen. Laittakaa mulle kommentteja, mitä te haluatte tällä kanavalla nähdä. Mä valitsen niistä joitakin. Nähdään taas ensi videossa. Moi moi! Tosta. Minä panen kiinni. Ei tarvitse heittää. No yes. Niin, hei. Moi moi! Toivottavasti onnistuu. Kyllä. Olipa mielenkiintoinen kokemus.